No niin, tervetuloa levyarvostelun pari. Eilen ei tullut tosiaan muuta tekemistä. Mutta nyt mennään sitten tämmöisen bändin, joka niin mulle oli tosi yllättävä. Tämä on bändin toinen täyspitkä. Bändi teki ensimmäisen täyspitkän 2021. Eli kyseessä on lahtelainen Endless Chain. Päijät-Hämeessä 2018 perustettu. Progressiivista Gothic Death. No, progressiivista gothic metallia, mutta mulla on niinku tästä bändistä ihan niinku täysin suverenisti varmuus siinä mielessä, että jos pidät tästä bändistä, niin pidät tämmöisestä kuin Insomnion, Swallow the Sun, Amorphis. Ja Amorphis ehkä eritoten. Ja levyhän ilmestyi tuossa, tai siis ilmestyy 23. elokuuta, eli minä puhun tässä nyt ennakkoon, että te kaikki ette välttämättä ole kuullut tätä. Ja lähdetään nyt sitten liikenteeseen introsta, eli The Agony. Se on tosi hyvä semmoinen, no rauhallinen, niin kuin suomalaiset on, ja yleensäkin suomalaisuus on ehkä se suurin juttu, mikä korostuu tässä levyssä niin kuin täysin. Ja sitten lähdetään tuohon biisiin, tuohon toiseen biisiin, tuohon Agony. Niin on puhasta laulua, mutta on sitten örinälaulua ja on naislauluakin. Eli kaikki on balanssissa. Ja sitten Human Race, kolmas biisi, oikein, siis ihan helee, kutin hyvä. Siis kuunnellut tämän levyn kaksi kertaa ja voin sanoa, että on nimittäin sen verran kovaa kamaa, että huhhuh. Itse enemmän Insomniumin parissa, tai siis kuunnellut, no totta kai olen kuunnellut Amorphiksen kaikki levyt ja tälleen, mutta siis, ja kyllähän niissäkin on aivan huippuhyviä, mutta siis Insomnionhan on mulle se yksi suurimpia ehkä metallilevyjä, mitä voi olla, bändejä siis. Ja silleen, jos miettii, niin se kotimaisuus, se suomalaisuus, niin kumpuaa näistä Amorphiksista, Insomniumista, Swallow the Sunista, ja se, mikä tässäkin on sitten tässä Endless Chainin, tässä We Are We -biisissä, niin siinä niin kuin tunnelma kaiho, semmoinen kuunnellessa niin tulee semmoinen tunne, että jumalauta, tämä on todella kaunista suomalaista metallia. Burn Use Case, Above, tosi hieno biisi myös. Musiikilliset, siis bändihän soittaa ihan helvetin hyvä, niin vokalisti on aivan helvetin hyvä. Siis se, että kun siinä on puhasta laulua ja sitten sitä semmoista vähän rankempaa, sanon sitä ördaamiseksi tai örinäksi, kurtuaali ääneksi, kun ne sanoo sitä, niin tämä on aivan uskomattoman hyvä levy. Ghost on helikutin hyvä biisi. Seiska biisi Until No One's Comes. Ei tästä oikein semmoista saa semmoista huonoa biisiä tekemälläkään. Tietysti tämä on, jos miettii, niin se ensimmäinen kerta, kun kuuntelin, niin joo, se kuulosti kyllä, se jo kuulosti helvetin hyvältä, mutta toisen kerran kun pyörätti, niin että mitä helvettiä. Sitten tosiaan Blind Kings, ehdottomasti tämän levyn paras biisi. Se tarina siinä, niin se kiehtoo semmoinen, että on epäonnistunutta ja miten sieltä sitten noustaan. Eli lyrillisestikin, eli sanotuksillisestikin tämä on ihan huippuhyvä levy. En ole ensimmäistä niitä debyttiä en ole kuullut, mutta tätä kun olen kuunnellut, niin olen todella otettu. Sitten Beyond Wait, What You Believe. Siinäkin on tosi, tosi hyvä soundi ja siis koko levyllä kokonaisuudessa, siis kun ei voi sanoa niin kuin yhtä kappaletta, mutta kokonaisuudessa tämä levy on aivan uskomattoman hyvä ja siis semmoinen pitää kuuntelijan otteessaan. Ja sanoisinpa vaan tästä, että jos nyt en ihan väärässä ole, olenhan erehtynyt näissä monestikin, mutta mitä nyt olen tässä vuosien varrella arvostellut ja sitten jos olen itse niitä vähän kehassut, niin aika moni niistä on noussut niin sanotulle, ennen aikaa sanottiin Suomen top 40 albumilistalle. Mmutta tosiaan niin kokonaisuudessaan tämä Endless Chain Agony, niin tämä on ihan huippu hyvä levy. Ja viimeinen biisi, We Are All Vulnerable, niin en minä tästä nyt voi sanoa, että
varmasti, no tai sanon suoraan, että jos tämä ei ole niin kuin tänä vuonna tässä omassa sargendessään, niin kovinkaan, jos korkealla niin kuin, ei ole pitoisessa, niin ihmettelen. Siis suomalaisessa metalli, voisin jopa sanoa, että jos mietitään, niin tästähän voisin niin kuin antaa, että tämä on vuoden parhaampia levyjä. Tämä on ehdottomasti kuuntelun arvoinen ja tosi valmis ja kokonaisuus ratkaisee siinä, että kun kuuntelija kuuntelee levyjä yleensä, niin se on silleen, että no joo, siellä semmoisia biisiä ja tämmöisiä ja se on. Mutta sitten kun se ottaa sen kuuntelijan se musiikki, niin se on vaan jotain niin uskomatonta. Ja kiitoksia sitten taas levyyhtiölle, joka minulle tämän on ennakkoon antanut kuuntelun. Ja siis jotkut levyt, mitä olen kuunnellut monetakin levyyhtiöltä, niin kaikki ei tee vaikutusta, mutta Endless Chain tekee kyllä mulle vaikutusta. Eli Endless Chain ja Agony, se on 4 tähteä 5. Aivan, ei yhtään vähempää. Siis levy vaan teki mulle semmoisen vaikutuksen ja taitanpa laittaa sen kolmannen kerran pyörähtämään. Ja bändille tästä tiedoksi vielä, että olette muuten tehnyt erittäin hyvän ja aivan valmiin kansainvälisen levyn valmiille markkinoille. Ja ei puhuta nyt Suomesta, että voin ajatella kollegani Heavy Metal Filosofi, joka tekee Jenkkilässä, onko se nyt kanadalainen, tekee näitä levyarvosteluja, niin ehdottomasti hänen pitäisi kuunnella tämä, koska minä luulen, että hänkin pitäisi tästä. Siinäpä se oli, eli Endless Chain ja Agony 4/5. Jatketaan kohta suomalaisella black metallilla, mutta siihen asti hei hei.